mun piti siis viikkoa aikaisemmin lopettaa sytostaatit ennen kuin alkaa kantasolusiirto. Eli maanantaina mä lähden Meilahteen ja sit alkaa raju esihoito, millä tapetaan mut. Eli siis tuhotaan mun oma luuydin ja mun solutuotanto ja mun puolustusmekanismi ja ajetaan alas kaikki, jotta mä olisin sitten valmiina vastaanottaa Viivin elämän eliksiirin ja solut. Ja alle 12-vuotiaat lapset ei saa ollenkaan edes tulla sinne mun paineilmakattilan huoneeseen. Ja kun mä sinne maanantaina meen, niin mä pääsen sieltä ulos vasta sit, kun mä lähden kotiin. Nyt kuljetaan taas Tippiksen kanssa. Siellä on nesteet menossa. Ja mulla kävi äsken ihana fyssari. Hänen kanssa laaditaan mulle oma kunto-ohjelma. Ja hän teki mulle ihana rentoutusharka. Aamulla kävi sussu ja sitten mun ihana jumppamaikka. Ja otettiin vähän aamureeniä. Ja äsken mä pääsin suihkuun, mutta se oli jotenkin hullua. Siis mun piti ottaa toi tippatee mukaan sinne. Se on sähkölaite. Mutta mä laitoin hänelle suihkumyssyn päähän, että hän ei ihan kastu. Ei myös sähkäreitä saatu. Nyt se huutaa. Nyt mun pitää ehkä kutsua hoitsu katsomaan, että mikä hänellä on ongelmana. Nyt alkoi nämä mun porausvideot, mutta siis jotenkin vaan ihan paskaa tää. Mietin, että mä käyn tämmösen ihan vitun kalliin hoidon läpi. Ja tästä ei ole takia. Ihmiset on sanonut, että mä oon ollut hirveän reipas. Ja mulla on ollut hyvä asenne, mutta siis kyllä mulla on näitä päiviä ihan niinku riittävästi. Koska siis tää on hullua, jos mä kuolen kuitenkin. Että seuraava 3-4 viikkoa mä sais mun vauvaa vittu syliin. Se on hirveetä ja muut saa uida hänen kanssaan. No vittu, mä sais uida seuraavaan vuoteen Voiton kanssa, mutta mä en saa olla äiti. Mä en saa syöttää, juottaa, nukuttaa päiväunille. Mä en saa tehdä mitään noita. Äitiä heikennetään, mutta Voitto lähti tänään kävelemään ihan kunnolla. Hän on nyt viimeisen tunnin vaan kävellyt. Voi. Selvisit ja kelpaat kellempaa. Huomenta. Viimeiset hetket näillä huonoilla syöpäsoluilla. Tai en mä tiedä, onko mulla enää niitä soluja ollenkaan, mutta kohta aloitetaan. Niin, sinne jää se mun huone. Nyt mä pääsen ulos. Jääkaappi on täynnä herkkuruokaa. Voiton kohtaaminen oli huikea. Mä en saanut siitä valitettavasti mitään matskua, koska kaikki energia meni siihen hetkeen. Tää on just sitä parhaimpaa elämää. Tuuli tuivertaa. Lapsi nukkuu onnellisesti ja äiti on vieressä. Mun sielu itkee verta, kun mä tajuan, että pienet lapset joutuu läpikäymään tätä samaa paskaa. Se jos mikä tuntuu niin epäreiluudelta ja vääryydeltä ja siihen ei niinkö sanat edes riitä. Ja mä oon niin kiitollinen, että mun voitto ei ole. Joten auta, jos sulla on siihen mahdollisuus.